Morjesta! Tässä ollaan nyt pari päivää ajeltu uudella GS 1300 Adventurella ristiin rastiin eteläistä Espanjaa. Meillä oli pari eri varusteluversiota pyörästä ja molemmille oli yhteistä, että ne oli varustettu lisävarusteen saatavilla karkeammilla Caru 4 renkailla. Ajettiin hyvin monipuolisesti erilaista soratietä, polkua ja erilaisia asfalttiteitä. Yhteensä taisi tulla reilu 400 kilometriä, että ihan hyvä määrä. Ja mielenkiintoisena seikkana toisessa näistä pyöristä oli Bemarin uusi ASA, automatisoitu manuaalivaihteisto. Mielenkiintoiset 2 päivää tosiaan oli, ja mitä mieltä mä sitten näistä pyöristä olin tarkemmin, niin sen saa lukea paikin numerosta 10/24, joka ilmestyy muistaakseni 14. marraskuuta. Kiitoksia, mä taidan lähteä tästä ottaa nämä ajovarusteet pois ja suuntaan Piitsille.